Chin chin. Chilla. Helsingin lähiympäristö grillikuningas Patrick panee grilliin kohta lihaa. Se on totta. André Go. André Go eli entrecote. Oh. Oui, oui. Vai entrecote, mä itse asiassa tiedän. Antti. Kot. Tämä on entrecote. Joo, siitä me laitetaan. Tänään ihan supersimppeli. Annetaan ton laadukkaan lihan puhu puolestaan. Lihan niin sanotusti hengittänyt. Siinä onkin. Eli suola ja viippuri mausteena ja sitten klassillinen lisäkekastike, joka on voikastike pohjainen useimmiten kyllä tuo Bernays. Bernays! Niin. Niin, eli voikastike, missä on rakunaa, joskus näkee myös kirveliä, sitruuna, salotti. Näin poispäin, niin tehdään nyt creme fraicheen vähän samaa makumaailmaa sitten. Sinappiin. Ei tarvi ruveta keittelemään mitään reduktioita ja tekee sitä voikastiketta, kun emme kumpikaan sitä osata kumminkaan tehdä. Älä keittele reduktioita. Ja sitten vähän grillataan juuriselleri siipaleita sinne kyytiin vielä. Toi näyttää joltain superfoodilta. Tää varmasti on. Sä pääsit taas repimään. Eli rakuuna. Rakuuna siellä. Mä tuon anis lakritsimainen. Laitan ihan törkeän paljon. Mut pieneksi vai isoksi? Pieneksi. Pieneksi. Nyt ihan siis törkeät semmoista niinku gourmet hiplailua tälläin. Tää on semmonen juttu sitten, mitä voi sitten mökillä kun on, niin muksut laittaa hommiin. Ne tykkää repiä tota rakuunaa ihan törkeästi. Joo. Rakuunahan, eiks rakuuna joku sotilas? Ajoneuvo. Mun mielestä Lahden jääkärirykmentissä jotain rakuunaa. Tästä juurisellerit kande ottaa silleen suhtkoot ronskil kädellä. Tähän ei kannata kyllä sitä ihan kaikista törkeät Fiskarsen kuorimaveistä yrittää niinku käyttää niinku taisteluvälineenä. Veitsellä tosta vaan ronskisti. Myös tämmöisellä tylsällä onnistuu ihan kivasti. Muutamaa milliä ihan suoraan tosta ainakin pois. Vähän semmoista puisevaa ja kökköösä. Reuna käännetään ja sitten tuolta vielä. Loput tää on vähän tämän muotoinen, että tästä tätä näyttää tuota roskiskamaa tulisi, mutta sitten ohevat voi keitellä siitä vaikka joku kasvisliemen sitten. Voisko he... Tuo oli hyvä. Mä en edes tiedä, mitä siinä oli niin hauska. Voisiko rakuunasta ikään kuin tehdä sellaisen tiedätkö, kotoisen maalaispastiksen? Ei ole muuten missään tapauksessa mikään huono idea. Niin, jos tätä heittäisi, tiedätkö, brenapulloa ja... Joo, joo. Antaisi olla viikon ja sitten tarjoilisi mökkivieraan. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja siis, en mä tiedä, siis jäätelöihin vadelmien kanssa ihan mieletön rakuuna. Siis, jotenkin toi tuntuu vaan, menee vähän siihen tuohon hommaan, että toi niinku, mikä toi nyt on, basilika on niinku ainoa joku yrtti, mitä Suomessa vähän kaupasta saa. Että oikeesti yrtti on maailmaa mieletön, kiehtova, pitäisi jengi käyttää vähän enempi kaikkia. Saa kyllä, myös sitä, mitä mekin ollaan käytetty monta kertaa, eli siis... Korianteri. Niin, korianteri. No me ollaan kiitettävästi tässä nyt tämän kesäaikana käytetty noita yrttejä, muistaakseni. Vai? Onks mä ihan jotakin mä saan lapsia, niin mä laitan mun pojan etunimeksi Cory. Ja sit se sun toiseksi Antero. Okei. Okay. Ootsä messis yhtään? Kyllä. Jos mä saan lapsen, niin mä annan Cory Antero. Etunimeksi Basilia, toiseksi nimeksi Hiiri. Nuoremmat katsovat, ettei ymmärtänyt mitään tästä hauskuudesta. Kyllä hengit Basil Hiiren muistaa. Niin, kaikki tällaiset jotkut old school jantterit. Se on oikeastaan vanhaa kuin old school aikaa. Mä en kyllä digannut Basilista yhtään, mutta se oli ihan gay. Yllätys. Jes, vähän tosta noin öljyä. Hiblaillaan täällä näin vähän. Ja sinne niin. Täällä nyt siis juuriselleri. Juurikin se. Voiko vetää raakan ollenkaan? No, joo joo, siis tää on ihan kans yksi niinku slow-materiaali. Niin niin, raasteena. Raasteena, tai sitten jos olisi tätä mandoliinia, siis semmonen suikale machine. Mandoliini? No siis se mun mielestä se nimi... Semmonen kitaran tapanen soiti. Ja se mun mielestä se nimi... Pieni mandoliini, Patrick. Kutsutaan sellaista semmoista suikale puikale konetta. Okei. Okay. Niin, siis se on vähän pidempää suikale, että semmoista slow-matskua. Niin sanot pidempään okay, suikaletta ja sitten kuuntele. Ei. Anna mennä vaan. Suolaa. Suolaa sen
ja antaa sen suolan tekeytyä siihen juurisellerin, vähän kasitetikat ja majoneesit, mitä nyt ikinä haluakaan, voi tehdä ilman majoneesiakin se slota, mutta... Niin ollaan mekin tehty ilman majoneesia. Ollaan. Olispa nyt niitä lapsia, jotka vois laittaa. Olispa koriantero ja basilhiiri täällä nää. Noni, sitten. Suolaa, lihaa. Muotos. Mitä kamerat ei nähnyt taas jälleen kerran, niin tossa on hyvissä ajoin. Tultiin tänne näin, niin suolattiin nää etukäteen semmonen pikku pohjasuola noihin. Tällä kertaa ei ollut mitään spontaania tässä tekemisessä. Ei. Täysin suunniteltu. Suola sinne niin, sit lisätään toi pippuri vasta. Sitten kun ollaan tuota vähän matkaa rillailtu, niin... Rilluteltu. Rillailtu. Sitten siirtelen näitä, kun on saanut vähän väriä, niin tänne jo matalalle lämmölle levylle odottelee. Oltiinko me panemassa tätä sinappia tänne vielä? Juu, se tulee sitten sen ranskalaista sinappia. Nyt sä oot repinyt ne rakunat. Okay. Heitä sinne suola. Sinappi. Sano stop. Miksi? Ja tadaa! No, sano stop. Sitruuna, stop. On tarpeen? No. Sitruunan kuorta siitä. Mikä sä pesit just silloin hyvissä ajoin taas ennen kuin ruvettiin grillaa. Okei, nää tekeytyy täällä näin nyt sitten. They're faking. Jälkilämmällä. Nää saa niinku mennä kyllä ihan pehmeiksi mun mielestä. Siinä on sitten se etu, että jos toi liha on ihan törkeä sitkeetä, niin joku tässä annoksessa ainakin pehmeitä. Sinne ne huljahti. Noin, törkeä hyvä sitruunan tuoksu tulee. Mä katson vähän aikaa, kun sä vaan teet. Patrikin orjat ry. Työsuhdeedut, ei kun työsopimus. Mikä vittu se on? Mä tiedän. Se, joka määrittelee, paljon mun pitää tehdä duunia. Mikä se on? Liitto. Presidentti. Joo, mun presidentti on huono. Sitten salatti. Salatti, sipuli. Miten tässä voi välttää, että ei mene tukkoon tää raasta? Ei mitenkään ehkä. Ei sitä välttämättä tarvitse. Tuommoista, mitä mä nyt sanoisin, 0,5 sentin viipaletta about. Tämä on terapeuttista kyllä vedellä tällaisilla linkkareilla tätä ruokaa menemään. Se halusi vaan vinkata, että se yleensä tekee sellaisen jumalattoman kalliin veitsille. Siellä ne ottaa väriä, kato joo. Vaan bottista vaan. Sehän on nyrkkeilijä, kun tehdään noissa. Lainaatko vähän tuota suolasirotinta siellä. No mä voin pölliä sut sitä. Pystyt omin käsi ottamaan. Suolaa myös näin sellereille. Oikein noin kivasti. Sori, jos mä jätän vähän vielä öljyä tonne levymodelle. Vähän tonne päällekin. Niin. Se tirisää siellä sitten kivasti. Ei ihan kuivilta ole kaverit vetää siellä. Onko tätä ollut tarpeeksi? On, oikein kivasti. Sitten. Kiitos. Sinappi sinne. Reseptin mukaan sanotaan, että puoli haarukallista. Jotain tällaista. Yes. Tommonen. Fantastic. Sitten mä voin katsoa tosta tässä sulle palveluksen. Mä vetäsen ton sitruunan tosta. Noin. Tää on puolen sitruunameho vähän vajaa. Loput tohon. Ja hirveellä ja siemeni. Sellerin päälle. Avottista. Vähän mustaa pippuria sieltä, niin. Onko tos nyt makumaailma kuin lähellä niinku oikeet selleri? Siis juuri selleri? Niin. Mikä se oikee selleri? No se sellainen, jos ei oo juuri sanaa edes. Niin Bloody Mary selleri. Niin. No, on niin se ehkä jotain samaa, mut kyllä niinku... Kyllä tää on niinku selkeä, että sellainen juuresmaa. Tulee niinku lanttu aika reilusti. Joo, mieleen. Joo, semmonen niinku perinteisesti juuresfleiverit tää kyllä. Itse asiassa kun maistat tätä, jos sä nyt oikeesti muistan, niin sulla tulee kyllä heti se isoäidin keittiö mieleen, semmonen lihapatameininki. Ja tää on aika perus tommonen liemien maunantaja. Liemijuuressana, erittäin käytetty. Lieju. Lieju. Onks tää nyt? Noin ne kääntyneet lihat. Tää jotenkin... Ruman näköistä lihaa. Ihan törkeää. Nyt tikru. Hei, saamme tänne vähän. Sipuli. Laittelin sitä sitruunaa, mutta... Ota nyt ilman tällä kertaa. Juurisellerit läjää. Ne on siinä niin läjässä vähän tekeytyy. Mä tossa vähän otan... Teistii. Sipulit. Kaikki sinne. Levylle.
Tämä ei näytä nyt yhtään bernaisekasta. No ei se nyt ole vielä valmis, voi herr Egerd. Pehmennellään nää sipuleet vähän täällä matalan lämmöllä levyllä. Sitten sä voit ottaa sen... Ne oli heistä pessusipuleet, sun on pakko kertoa. Banaanisalottisipuli. Banaanisalottisipuli. Vähän tommonen pliisumpi maku kuin tommosessa keltasipulissa, mikä me tunnetaan tuolta lähikaupan hyllyltä. Niin... Tulee muuten tehoisia. On, no, se on matalalla teholla, just tarkoituksella. Että ne... sä laitat se pois päältä. Niin, matala lämpö. Low. Mut näin ammattilainen se hoitaa. Toi tonne. Crème fraîche. Kermaviili. Koko pönttä. Ranskakerma. Laita koko pönttä. Sen verran iso eläntä tossa nyt sitten. Tää on aika tuollainen ranskalainen mättö. No joo, vähän sinne päin kyllä. Ranskalainen sinappi, entrecote, moutarde de France. Moutarde, joo. Sitten mä jätän tonnekin pienen ton hapon, niin sitten se höyry vielä vähän. Pehmentelee noit sipuleet kivasti. Onko ne tulossa vielä tänne? Ei, niin se vedetään sitten tuohon pohjalle näiden juurisellereiden kanssa. Sitten mä rupean sekoittaa. Tällä kertaa se salotti toisin kuin alkuperäisessä Benessissä, niin ei nyt mene sinne sekaan. Se tulee tuohon annokseen sitten omana elementtinään. Kapinalliset kokit. Kyllä. Rebel without a clue. Rebel without a cock. Kapinallinen ilman kukkoa. Mä voin heittää tuohon päälle. Ai että. Ne höyrystyy siellä alla sit kivasti. Koko kasa. Nyt mä laitan sen tarkoituksella pois täältä. No, niin ne tulee siellä jälkilämmöllä sitten. Sotkis mä mun paita. Törkeet. 47 euro hipsteripaita. Kirpparilta 47 euroa. Berliinistä. Entisen Spurgun käyttämä ennen toi paita. Mä veikkaan, että suolaa pitää laittaa. Ja lisää rakuna. Paas nyppiä. God damn it, motherfucker. Voidaan vaihtaa puolta, jos haluat tulla tänne leikkeleen sitä rakunaa. Nää, tämähän jos... Siinähän se menee kiva. Parempi, ettei sulle noita teräaseita annakaan. Se arvostaa mua. Alkaa näyttää siltä, että... Mutta en mä voi tulla sille puolelle pöytään. Tuottaja voisi tulla maistelemaan näitä tässä pikkuhiljaa näitä lihoja. Tuottajan lentokone on laskeutunut jo. Heti kun sade loppui, niin tuottajan assistentti ajoi sen avoauton lentokentällä. Kyllä. On ikävä sieltä Barbadokselta kyllä tulla tähän hyytävään helmikuiseen suomikeliin. Mutta toisaalta paneutuminen on kuitenkin ihailtavaa. Se on kyllä kiva, kun just on tommonen tuottaja, joka välittää ja haluaa tulla. Haluu sua. Näkemään, mitä me puuhataan täällä. Oliko sitä sinappia tarpeeksi? Sitä olisi helpompi laittaa purkista. Joo, itse asiassa nyt kun sä sen mainitsit, niin suos tähän makukerroksiin tai annokseen, niin kato, ihan meni. Pidetään puolen tunnin tauko. Sillä aikaa mä nostelen näitä sipuleita täällä näin. Niin sä voisit heittää pienen tänne näin sinappi tänne. Ai sinne? Joo, saadaan sitten joka paikkaan. Tää on toinen arpa. Tommonen. Joo. Hoho, eikö tätä voisi saada valmiiksi silputtuna tai jotain? Tää alkaa ihan käydä ruoanlaitosta nyt tää meidän no-nonsense juttu. No, mut jossain jaksossa pitää olla vähän tämmöstä. Noin. No siinä levyllä, joka on pois päältä, lämpimän levyllä, antaa vetäytyä joku ainakin 5 minuuttia. Vähän tasapainottuu siellä paineet. Toi... Taas repii, jos sun mielestä ei ole tarpeeksi vielä. No niin, tuo tänne skulo. Sitten lähdetään kulmakuppilaan ottaa yhdet märät ja tullaan takaisin nostaa tämä esille sitten, kun tuo liha on vetäytynyt. Tuottaja on hoitanut jo kaiken märän sieltä. Panna tuo pippuri vielä pintaan ja käydä katsoa, onko se sauna lämmin. Avot. Kipastiin saunassa, lähipubissa, otettiin kosteet. So fresh. Oh. Sekin on niin ihana jotenkin semmonen raikas ja tuore. Lihat on vetäytynyt.
lautaselle. Sehän voi kaataa siitä semmoset kivat. Auttaa sieltä mä viitsellä. Niin mä leikkelen tota lihaa tosta sitten. Kivoiksi pikku paloiksi. Släbäreiksi. Aika ohuet puolet. Släbäreiksi sitten näitä klunssipaloja täältä. Enää haluu, jos sinne grillistä halunnut tulla, niin en oikein täältä kulhostakaan me enää haluta tulla. Pleittaus valmis. Jee. Yeah. Tai no, melkein. Noin, kun se sieltä nousee. Ja täältä vähän siihen lisää. Taas on peti. Pedillä. Noin, saat vähän isomman annoksen. Pannaan tosta nyt sit kaikki, kun kerran grillattiin, niin turhaa sitä työlaudalle jättää. Kumpi se oli? Se oli pienempi tähän mennessä. Ja siihen niin. Sitten Bernays. Bernaysia. Pidät sä siinä kädessä, niin mä sipaan sen kastiketta tällä kertaa. Sä oot niin paljon parempi siinä, niin etkä haukku viime jaksossa mun pleittaukset. Nilviäinen. Vähän kommentoi vaan. Noin. Ikkää. Sitten siinä voisi joku kovempi anttari leikellä vähän sitä rakunaa siihen päälle, mutta... Ei nyt enää rakuna. Nyt on tämmöset onchakotit. Täällä oli joku nimikin täällä. Onks tää Antti? Antti. The Antti. We're feeling the Antti. Tällaista rillauksia tällä kertaa. Rakuna. Mikä hitto? Rakuna. No siinä oli vähän niinku Bernaysen elementtejä. Kattokaa ne sit lopputekstiä edeltä, ne, mitä tässä oli. Ehkä tätä mennään syömään pöydän ääreen pikkuhiljaa. Mulla olisi veitsi tässä näyttää. Sayonara ja ääntä kohti.